crossovereiden C-luokka on saanut jälleen uuden lisäyksen. Tällä kertaa uusi kilpailija, muun muassa Nissan Qashqaille, tulee suoraan Saksan maalta, Opel Grandland X, joka meille Lady of Ledelle tuli koeajon tässä tammikuun alussa. Tämä uusi tulokas Grandland X sijoittuu Opelin Citymasturi valikoimassa suurimmaksi malliksi Mokan ja Crosslandin jälkeen. Muita suurempi koko näkyy auton ulkonäössä, erityisesti takapäin katsottaessa. Nykytrendin mukaan painoa on pyritty säästämään mahdollisimman paljon, joten esimerkiksi koko takaovi on tehty muovista. Käytännössä tätä eroa ei juuri huomaa, sillä takaovi vaikuttaa yhtä raskalta kuin muutkin. Kuin perinteisistä materiaaleista tehdyt ovet. Auto on kuin tehty maantieajoon. Sen suuntavakavuus ja ajomukavuus ovat ensiluokkaisia. Ja tällä ajelee mielellään myös pitempiä matkoja. Rengasmelu nousee usein moottoritien nopeuksissa häiritsevän kovaksi. Muuten autolla ajelee mielellään. Keskikulutukseksi runsaan 900 kilometrin koeajolenkin aikana muodostuin noin 5,5 litraa satasella. Moottoritien nopeuksissa kulutus tosin nousi lähemmäksi 6 litraa. Kaupunkiajossa kulutuslukemat pyörivät 4,5 sekä 5 litran molemmin puolin. Pohjautuu Peugeot 3008 ja on yksi näistä Nissan Qashqain tuon markkinajohtajan pahimmista ja uusimmista kilpailijoista. Jos ei 514 litraa riitä, jos vaan tarvitsee esimerkiksi vähän enemmän tilaa, niin tavarat, takapenkit kaatuvat 3:2 tyyliin, jolloin tavaratila kasvaa lähes, tai no yli kolminkertaiseksi, lähes yli 1600 litraa. Siitä näkee tavarat takapenkille. Voin osoittaa, että minkälainen auto on takapenkillä. Itse on 190 senttinen, eli tällaiset tavarat, takatilat autosta löytyy. Tilaa voisi olla vähän enemmän, että pää ottaa kiinni kattoon aika reippaasti tässä. Jalkatilat ovat nihkeät, mutta minua lyhyemmät ihmiset voivat helposti löytää itselleen sopivan asennon ja tila on heille. Ja vielä tästä takaosasta sen verran, että koska auto on tällainen crossover, niin kilpailijoihin nähden nostokorkeutta voisi olla pikkaisen vähemmän. Nythän tässä on lähes 90 tai ainakin 80 senttiä nostokorkeutta ja tämmöinen paksu ja ulospäin työntyvä puskuri aiheuttaa sen, että varsinkin likaisella ja loskaisella säällä jalat tai hameet, ylipäänsä kaikki vaatteet sotkeutuu helposti, kun yritetään tuota takata kurotella tavalla. Näkyvät helposti ja pitkälle. Ja kunnon ajovalot löytyvät ja varsinkin tuolta edestä. Katsotaan nyt tätä kuljettajan puolta. Tämähän auto perustuu, kuten jo mainitsin tässä esittelyn alussa, Peugeotin 3008 ja ylipäänsä PSA-konsernin luomaan pohjaan, mutta Opel on tehnyt tähän oman korinsa ja täysin oman sisustuksensa, joten sekoittumisen vaaraa muihin PSA-autoihin ei ole. Akselivälikin on pistetty uusi. No niin, nyt näytetään miten tämä kuljettajan valtakunta, miten se on käynyt. Täällä näkyy olevan hyvin tätä tilaa, varsinkin pituus- ja leveyssuunnassa kokoiselleni kuskille ja erityisesti myös lyhyemmille.
Tässä koeajoyksilössä on koko katon laajuinen ikkuna, kattoikkuna, joka luo oman valoisuuttaan muutenkin jo valoisaan autoon. Täällähän on tätä valkoista pintaa vaikka muille jakaa. Seuraavaksi voitaisiin katsoa tätä moottoria, joka aukeaa tästä kahvasta vetällä. Työntämällä ylöspäin mekanismi aukeaa ja saadaan tästä tutustua tähän